Onko aina halunnut suunnitella sun unelmieskypärän? Näin helppoa se on. Katsotaan. Helpoiten sä pääset suunnittelemaan sun kypärän sillä, että sä kirjoitat Googleen Sam Shield Configurator. Sitten sä pääset valitsemaan täältä, että haluat sä aurinkolipallisen kypärän vai Miss Shieldin aurinkolipalla. Sen jälkeen sä pystyt valitsemaan, haluat sä mattasen vai kiiltävän vai mokkasen pinnan, timantteja vai ihan neutraalia tänne yläosaan. Sitten sä pystyt myös valitsemaan täältä tämän blazonin värin sekä tämän trimmin värin. Eli siihen voi laittaa esimerkiksi timantteja tai sitten ihan mustaa tai miksei myös vaikka pinkkiä. Tässä on myös tämä lipan päällä oleva frontal band Miss Shieldissä. Ja siihen yleensä valitaan matchäävä sun kypärän yläosan kanssa, tai sitten jos sä haluat siihen jotain erilaista vähän shinea, tai sitten jos sä haluat pitää sen esimerkiksi ihan plaininä, tai sitten vähän jotain erilaista kimalletta. Sä pystyt myös valitsemaan tänne lisäominaisuutena esimerkiksi sun nimikirjaimet tai sun nimen, tai miksei myös maanlipun. Kypärän perusvärejähän on Sam Shieldillä 3 erilaista, ja täältä sä pystyt helposti katsomaan, miltä sun kypärä näyttää edestä, takaa ja sivuilta. Ihan superhelppoa ja näppärää. Näin helppoa tää on, eli suunnittelet tässä konfiguraattorissa sun unelmieskypärän, lähetä tiedot meille ja me tilataan se sulle.